Gypsum Recycling International on maailman johtava kipsilevyjen ja kipsijätteen kierrättäjä. Uniikki systeemimme on implementoitu jo 10 maassa ja 3 maanosassa: Euroopassa, Pohjois-Amerikassa ja Aasiassa. Yhteistyökumppaneihimme kuuluu maailman 5 johtavaa kipsilevytehdasta: Knauf, Gyproc, USG, Siniat ja National Gypsum. Tämä video osoittaa, kuinka järjestelmämme toimii ainejätteen keräyksestä sen kierrättämisestä kipsipulveriksi, joka toimitetaan kipsilevytehtaille uudelleen käytettäväksi. Olennaisena osana järjestelmäämme olemme kehittäneet uniikit lavat kipsilevyjätteen keräykseen. Lavat ovat varusteltuja ylhäällä kannella, joka estää jätteen kostumisen, sekä edestä kannella, joka voidaan laskea alas, mikä tekee jätteen lastaamisesta erittäin helppoa. Tämä on erityisen tärkeää kunnallisilla jätekeskuksilla ja rakennustarvikeliikkeiden pihassa, joissa yksityiset asiakkaat lastaavat jätteen lavoille. Lavat voidaan myös täyttää sivusta käyttäen saranoituja tuplaovia. Standardi lavan koko on 30 kuutiota ja tyypillisesti se sisältää täyteen lastattuna 6 tonnia jätettä. Pystymme käsittelemään kaikenlaista kipsijätettä uudisrakentamisesta purkutöiden jätteeseen. Jätteen ei tarvitse olla täysin puhdasta. Hyväksymme noin 2% epäpuhtauksia, sillä kierrätysyksikkömme pystyy automaattisesti poistamaan nämä epäpuhtaudet. Järjestelmämme on kehitetty käsittelemään kaikki tavallisesti löydettävät epäpuhtaudet, kuten naulat, ruuvit, puun, muovin ja pahvin ja niin edelleen. Lavat ovat hankittu meidän vihreässä värissämme ja niinpä ne ovat helposti erotettavissa niiden sijaitessa jätekeskuksissa, kunnallisissa kierrätyskeskuksissa, rakennustarvikekauppiaan luona tai kuten tässä rakennustyömaalla. Rakennustyömaalla jäte syntyy rakennuttajien sovittaessa kipsilevyt rakennukseen. Usein enemmän kuin 15% rakentamiseen käytetyistä kipsilevyistä tulee takaisin kiertoon jätteenä. Kipsijäte rakennus- ja purkutyömaiden sekä jätekeskuksien siirtokuorma-asemilta kerätään myös, jos se on eritelty muusta jätteestä. Kun lava on täysi, lähetämme kehittämämme erityisen kourallisen rekan keräämään jätteen. Kourallinen rekka voi kerätä jätettä 5-6 täyteen lastatulta lavalta, vähentäen tarvetta palata takaisin kierrätystiloillemme jokaisen tyhjennetyn lavan jälkeen. Saapuessaan lavan luokse kuljettajamme aloittaa avaamalla yläkannen päästäkseen käsiksi jätteeseen. Tämän jälkeen hän käyttää kouraa tyhjentääkseen lavan kipsilevyjätteestä. Tämä on nopea ja tehokas toimenpide. Jätteen tiheys on noin 0,2 tonnia per kuutio per lava. Kouran pusertaessa, painaessa ja polkiessa jätettä sen tiheys nousee noin 0,3 tonniin per kuutio. Kuljettaja tarvitsee vain noin 12 minuuttia tyhjentääkseen täyden lavan. Tuloksena on huomattavan tyhjä lava. Kun kuljettaja on lopettanut keräämisen, hän painaa nappia ja kansi laskeutuu. Lava on valmis jälleen uuteen käyttöön. Rekoissa on sisäänrakennettu vaaka, joten jokainen kuorma pystytään punnitsemaan ja lasku voidaan toimittaa asiakkaalle. Työmaata laskutetaan painon mukaisesti. Nyt työ on tehty ja rekka ajaa seuraavalle kohteelle, jossa on tyhjennettävä lava. Kohteelle saapumista on kulunut maksimissaan 15 minuuttia sieltä taas pois lähtöön. Verrattaessa normaaliin tapaan, jossa uusi tyhjä lava toimitaan täyteen tullun tilalle, me säästämme jopa 70% asti matkustusetäisyydessä, energiankulutuksessa ja ajassa. Emme pelkästään harjoita ympäristöystävällistä kierrätystä,
Myös keräyssysteemimme on ympäristöä säästävä. Kun rekka on täysi, se ajaa lähimmälle kierrätystiloillemme. Yritämme aina sijoittaa kierrätyslaitoksemme lähelle kipsilevytehtaita säästääksemme resursseja ja kuljetuskustannuksia. Tämä halli sijaitsee Knaufin tontilla. Kaikki toimintamme tapahtuu hallin suljettujen ovien sisällä. Kun rekka on sisällä, ensimmäisen vaunun jäte kipataan ulos ja pusketaan ulos takavaunusta, jolloin rekka on valmis lähtemään taas. Etukuormaaja kasaa jätteen pinoiksi. Tässä noin 3000 tonnia on varastoitu ulottuen 12 metrin korkeuteen. Kun vähintään 2000 tonnia on kerätty ja varastoitu kierrätystiloillemme, yksi mobiileista kierrätysyksiköistämme lähdetään paikalle kierrättämään jäte. Kierrätysyksikkö ja sen 2 käyttäjää pysyy paikalla noin 10 päivää ja siirtyy tämän jälkeen seuraavalle paikkakunnalle. Ennen jätteen lopullista käsittelyä isommat epäpuhtaudet erotellaan käsin jätteestä. Kierrätysyksikkö käsittelee automaattisesti loput epäpuhtauksista. Jätteen käsittely aloitetaan työntämällä jäte kierrätysyksikön syöttöön. Kierrätysyksikkö tarvitsee vain 1 käyttäjän. Toinen käyttäjistä ajaa kierrätön kipsipulverin vieressä sijaitsevalle kipsilevytehtaalle. Mobiilikierrätysyksikkömme koostuu joko 1 tai 2 vaunusta ja tuottaa 2 eri materiaalivirtaa. Paperin ja puhtaan kierrätetyn kipsipulverin. Kierrättämämme kipsipulverin laatu on erinomainen. Soveltamalla useita patentoituja laittelu- ja erottelutekniikoita kierrätysprosessin aikana lähes kaikki epäpuhtaudet pystytään poistamaan. Tuloksena on kipsipulveria, joka on 99% yhtä hyvää kuin neitseellinen kipsi. Kriittinen vaihe on poistaa paperireunukset kipsilevystä sekä muut orgaaniset epäpuhtaudet, kuten muovin, puun ja niin edelleen. Eroteltu paperi näyttää tältä. Samalla tavalla poistaa metalliepäpuhtaudet ja ne poistuvat tästä. Tässä näemme perävaunujen takaosan. Huomaa laitteiston kompakti koko ja että yksikkövaunut tulevat integroidulla renkailla, jolloin vaunut voidaan kuljettaa normaaleilla teillä. Heti kierrätyksen jälkeen kipsipulveri ladataan kontteihin. Kontti ladataan rekkaan ja ajetaan lähimmälle kipsilevytehtaalle, joka tässä tapauksessa on Kyprokin tehdas. Kierrätetty kipsipulveri kuljetetaan kipsilevytehtaan varastolle kierrätetylle materiaalille tarkoitettuun kohtaan. Tyypillisesti tämä alue on puhtaan neitseellisen kipsin vieressä. Kierrätetty pulveri lisätään syöttämällä se normaaliin raaka-ainesyöttöön ja se käytetään uusien kipsilevyjen valmistamiseen. Kierrätyllä kipsillä voidaan korvata 25% asti koko raaka-aineesta. Ympyrä on täydellinen. Mikä oli jätettä käytetyistä kipsilevyistä, on nyt uudenveroista materiaalia, jota käytetään uusien kipsilevyjen valmistamiseen. Kiitos katselusta!